iltaa. Se on uusi aamu. Kello on tällä hetkellä about 7. Aurinko just nousee. Tässä on viimeisiä yöpakkasia vähän hyödynnetty. Puolikas kuorma on jo päällä. Aikaisempi kuorma löytyy tuolta. Pitää tehdä tähän vähän uutta reittiä, niin pääsee eri kautta ajamaan. Märimmät paikat olisi putsattu. Ei oikein pysty enää ajelemaan. Mut jospahan tämä tästä. Siinä olisi toinen kuorma nyt tuotu. Yksi tai kaksi kuormaa silloin jäljellä vielä sillä palstalla. Tuonne yhteen koivikkoon en ole vielä päässytkään. Siinä on iso ojaylitys, niin sinne sitten myöhemmin. Noin. Tämä päivä on mennyt muuten erinomaisen hyvin. Useita kuormia on tullut ajettua puita metästä. Nyt tulin uudelle palstalle katsoa, löytyykö täältä mitään, mutta ei täällä tai oikein olla. Mutta tommonen märkä kohta löytyi. Virittelin mulla on vaijeri. Sitten on juontoketjut tuohon pienen kuuseen kiinni ja tuonne ketjuun kiinni. Niin saahan nähdä, miten tässä käy. Toivottavasti hyvin.
keula sieltä. Pitkä hinausvaijeri tai se hinausketju, se on ostoslistalla. Ei tietenkään vielä täällä. Sehän nousi sieltä ihan kivasti. Ei tässä ennen näin märkää paikkaa ollut. Mutta nyt on.